Hei, olen Leena Ripatti ST1:ltä. Ryhdyimme ST1:ssä hiljattain laajaan järjestelmäuudistukseen. Halusimme, että arjen järjestelmät toimivat kokonaisuutena, joka takaa yhtenäisen toiminnan. Aloitimme suunnittelun liiketoiminnan vaatimuksista, eli siitä, mitä järjestelmillä pitää saada aikaan. Halusimme esimerkiksi, että myyntitieto on hyödynnettävissä reaaliaikaisesti niin, että polttoaineen hinta ST1 ja Shell-asemien tolpissa perustuu tietoon eikä arvioon. Sitten mietimme, miten järjestelmiä pitää liittää yhteen niin, että halutut toiminnot ovat mahdollisia ja että sama tapahtuu yhtenäisesti kaikilla ST1 ja Shell-asemilla Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa. Aiemmin erillisiä järjestelmiä oli hankala hallita. Nyt integraatiohallinta mahdollistaa järjestelmien poistamisen ja liittämisen keskitetysti. Laajassa uudistuksessa projekti muuttuu ja tarkentuu matkan varrella. Meille ei olisi sopinut perinteinen toteutusmalli, jossa ensin suunnitellaan ja sitten toteutetaan kerralla. Päätimme tehdä uudistuksen ketterällä Scrum-mallilla, jossa toteutus tapahtuu jaksoissa. Digialle ketterä toteutusmalli oli jo tuttu. Kun yhteistyö oli jo käynnissä, digialaiset pystyivät nopealla aikataululla ottamaan vastuun myös ERP-järjestelmästä. Toiminnanohjaus kokoaa yhteen tiedot eri järjestelmistä ja antaa meille ajantasaisen kokonaiskuvan. Digia on alusta asti katsonut projektia kokonaisuutena ja auttanut meitä löytämään parhaita ratkaisuja. Kun emme aina tiedä, kuinka vaativat järjestelmäliitokset kannattaa toteuttaa, meille on ollut hyötyä kumppanista, jolla on pitkä kokemus integraatiotyökaluista ja tekniikoista. Nyt kun olemme laajentamassa toimintaamme Norjassa, voimme luottaa siihen, että tietojärjestelmät eivät jarruta kehitystämme, vaan tukevat sitä.